Älä juo raakana, se on latrekia. Ei se on mitään jano juomaa. Oikein hyvää alkavaa iltapäivää kaikille ja tosiaan ollaan tässä matkalla Varkaudesta tonne Viitasaarelle. Petri Nykodin keikkabussissa ollaan ja eilen oli ihan kiva ilta ja tässä mä en oo vielä aamupalaa syönyt ja otetaan, tässä on testissä nyt Metwurstipizza Atrian valmistama niin sanottu roiskeläppä. Ja se mikä mulla tuli tässä ensimmäisenä mieleen on se, että kun mä kävin tuossa huoltoasemalla, niin siinä ei ollut mitään muuta olutta myytävänä kuin Lapin kultaa, mistä mä en tykkää ollenkaan. Mä tykkään Karjalasta tai Olvista, niin tää ei sovi mulle, mutta kyllä tää nyt pahemman puutteessa menee, että sillain. No mennään tähän itse aiheeseen, eli Metwurstipizza Atrian valmistama. Katsotaan, kokeillaan. Tosta avataan täältä ja vedetään auki. Ja sieltä otetaan, eikä siis mikrossa lämmitettynä, vaan nimenomaan sieltä lähti. Tuote tuli sieltä. Aha, tässä onkin yllättävän paljon juustoa, mitä mä oon tottunut, että näissä on yleensä vähemmän juustoa. Tässä näyttää olevan aika hyvin juustoa. Otetaan tosta pikku siivu. Ruvetaan maistelemaan. Tää on hyvä pizza. Mun mielestä nimenomaan tää Metwurstipizza tai Atrian. Ja periaatteessa tää on tällainen huoneen lämpöisenä niin melkein parempaa kuin lämmitettynä. Tää on tosi mahtavan makunen. Mulla oli joku asia vielä mikä mun piti sanoa, mutta en muista millään. Mutta tosiaan hyvän makusta ainetta on tää. Tää on tällä kertaa taas sitten moi!